Hei, haluan kertoa teille kahdesta maalauksesta. Päivä ja jo Makalan saaren dyptyyki. Yksi kirkka, yksi elämä. Eri vala, eri hengitys. Päivä, tyttö istui kivillä. Ajatus suuresta maailmasta. Pääkaupungista. Vieressä perhänen maita Horsmalla. Elämä tapahtuu täällä. Se on kaunista ja se on lyhyt. Yö. Meren syvyys, ripiytynyt verkko, siitä vapautuu lohi ja napakuun, saaren ja kirkan jule. Kuu on rakkauden ja unelmien symboli, kirkka on julien symboli. Tämä dyptyyki valinnoista jossain vaiheessa ja nyt, unelmasta ja läsnäolosta, hiljaisuudesta ja sysäyksestä tässä, sinulle annetussa hetkessä.